Minna pake. Videoitko sä? Ei enää. Isi, anna mun rahaa. Sulla on rahaa, mihin? Mä haluan buffetista sipsejä. Tää buffetista? Sipsejä. Mun herkut loppu. Se ottaa nyt mieluummin jotakin syömistä, äläkä. No, ostetaan jotain syömistä. Jos sait tästä nyt posekoista, niin pystyt toimimaan. Yes. Onneksi ei tippunut. Mulla oli pakko kääntyä tossa siinä linjaan niin ekalla katsoa, että tippuuko se, kun se kolahti niin pahasti. Mä en osaa edes kääntyä katsoa. Mä osaan. Niin mä välitän siitä, ei mua kiinnosta. Mä jossain keskellä linjaa käynyt katsoa, että tippuuko se eka osa. Juu, ei oo. Niin. Mut ei siinä mitään, moni hoiti niin sen toka osa. Mitä? Uudesta? Oh. Kolautti aika pahasti siitä. Siis vähän se ei tippunut. Hyvä muu! Mitä? Hyvä muu! Oi, toi se. Kiidä, Emmu. Kiidä. Anna se auki. Hyvä. Oi, hyvä. Hana. Vähän niin kuin minä kertoin täällä vähän kaseja ja... Ei! Hyvä Emmu! Hyvä Emmu! Eikä viimeinen, mutta ihan hyvä Emmu.